Moi, mun nimi on Riikka Nieminen. Mä olin just täällä sosiaali- ja terveysministeriössä. Mä olen tämmöisessä alatyöryhmässä valmistelemassa itsemääräämisoikeuslakipakettia, joka koskee nimenomaan sitten päihde- ja mielenterveyspalveluita. Mä olen aika innoissani tästä mahdollisuudesta, että sosiaali- ja terveysministeriö on ottanut kokemusasiantuntijoita tällaiseen työhön mukaan. Että aivan mahtavaa, että pääsee tällä asiantuntemuksella sitten vaikuttaa tähän asiaan. Olen oikein innoissani ja innokas lukeen tällaisia lakipykäliä kuitenkin, että niiden pitää tulla ja olla sellaisia, että tavalliset ihmisetkin niitä pystyy ymmärtämään.